Tää kauppa on suljettu. Terve, Seppo. Täällä se Laura jossain kulkee puukko hallussa. Mä olen ihan varma, että se oli valmis myös käyttämään sitä. No niin varmaan. Särkylääkke. Niin. Jaa, onhan siitä aikaa, kun meikäläinen on päässyt mättäälle. Tai siis, polkenut Kalle ja Mia, tai siis työntänyt Joo, uskotaan. Kaikesta päätellen nyt olisi korkea aika viedä mies metsään. Ukola! Mitä, oot sä juovuksessa? Mä olen pahoillani. Mä olen mitään päättänyt olla sellainen. Laura! Taalasmaa. Ihan tosissani. Tää retki olisi vähän niinku sellaista hyvitystä. No mitähän se mahtaa tarkoittaa? Illan emännälle. Mutta on vähän kiire näiden Huumeiden kanssa. No mutta sittenhän sulla on ihan hyvä syy rentoutua. Niin. Niin. Kieltämättä tekisi kyllä mieli, mutta... Voisitko ottaa vähän sellaisen vakavamman ilmeen? Vakavamman. Sä olet huono ja susta ei ole mihinkään. Kyllä mä... Älä nyt sinäkin enää. No niin, eiköhän mennä. Perskule. Mennään vaan. Niin, sinne mättäälle. No miten se sitten nyrkki vaan heiluu? Niinpä. Tuolla tikka hakkaa, kuus humisee. On sammal sileä kuin Miakin mukiloit mennen tullen. Ja tuo tyttö nuori tuoksuineen on kuin alkupäivän uuden vuoden. Mun elämäni autuaaks hän ihan pian ihanasti saa. Kas. Ehkä sun olisi paras mennä kotiin. Uskon nyt, minä en anna sulle pontikkaa kuin tuossa. Mä olen ihan samaa mieltä. On se hienoa, että säkin kaikkien noiden vaikeuksien jälkeen saat kokea jotain tommosta. Niin. Mun on ihan pakko sanoa, että... Mä kuristin Lauraa ihan tosissani. Katohan. Siinä on oikein valio yksilö. Laura Kiviranta. Joo. Varmaan joku väärinkäsitys. Tämä nuori neito, joka olisi Isabella. Tyttö. Taalasmaa. Pidetään se vielä toistaiseksi kurkusta. Tässä vielä ihan niin pitkällä olla, että... On silti hyvä, että lähde minua nyt. Illan emännälle. Totta. Seppo Taalasmaa. Ajattelen vaikka tällaista ihan tavallista makkaraa tässä voileivän päällä. Se on niinku suoraan karannut sairaalasta. Ei, sunhan täytyy tuoda se neitos tänne luontoon, juhla-aterialle. Tämä nainen on Ukola! Joo, en mäkään tiedä. Mun kokemuksen mukaan naisväki on aika Huumekärpästen seassa. Menet omaan huoneeseen. Onnellinen, ettei palannut koko sauna. Tai talo. Ei muuta, vaan vetäisit kännit. Kun en mä oikein tiedä, että onko meillä mitään juttua vai ei, vaikka ei mulla olisi mitään sitä vastaan. Mutta kun meikäläisellä on semmoinen vika, että en minä uskalla ottaa askelta suuntaan eikä toiseenkaan, kun mä pelkään, että mä munaan. Mut me oltu tosi tarkkoja ehkä sun kanssa. Kuule. Älä nyt hullujas puhu. Jos oot varma, niin mun neuvoni on, että anna palaa vaan. Hei helvetti. Idiootti.